on välitakatiedotus pumppuremonttiin, niin nyt on paketti tullut osia. Taitaa olla saman kokoinen. Tässä on nyt se öljysilmä siihen. Sitten on tämmöinen paketti. Onkohan nyt pituus sitten sinne päinkään? Sitten on uudet laakrit. Mitä vielä? Sitten on tämmönen juttu, minkä mä oon ihan unohtanut olemassaolon. Mitä jo pari kommentoijaa kertoo, että tällainenkin on olemassa. Eli kierreviila. Ei siinä nyt mitään menetäkään, jos kokeilee. Saako sen siitä sitten kuntoon? Siinä tärkeimmät. No niin. Sitä varten, siis sitä kierrettä vartenhan sitten täytyy myös ostaa tämä tulkki. Sellaistakaan meillä ei ollut. Sitten on vähän ostettu, sanotaanko tätä nyt sitten hiekkapaperiksi vai santapaperiksi. Saisi vähän tuosta. Niin voi tuota pyyhkäistä tuosta ja sitten tuolta noin Stefan paikat sileeksi, että se heti me uudet tiivisteet. Sitten, niin kun tämä meillä on ollut ulosvetäjä, niin tartti vähän entrailla uuteen uskoon, niin nyt on sitten sitä varten, tai sen takia ostettu sitten uusi. Ja
No sitten nämä muut ostokset, mitä tätä varten oli, niin oli sitten tämä, mikä jarrukliineri se nyt sitten oli. Sitten jäähdykettä ja sitten tietysti tämä systeemi. Tässä oli nyt tällainen yhteenveto tästä, että mitä tämä hankintoja tähän nyt on joutunut tekemään. Ja nyt sitten tietysti muistaa ulkoa, että mitä mikäkin on maksanut, mutta mä tuohon kuvaani laitan sitten noiden hinnat, että mitä on mistäkin maksettu, niin pääsette vähän selvyyteen, että kuinka kallis projekti tämä nyt loppupelissä sitten oikein on ollut, tai tästä tulee. Nyt tässä on vielä sitten se, mitä sä et kertonut, että jos sä nyt saat tehtyä ne kierteet tuohon, niin sulla ei ole sitä mutteria. Mutteri puuttuu niin, mutta eiköhän sen saa sitten jostain. Et se niin kuin nyt sitten on vielä hommattu, mutta täytyy nyt katsoa sitten ekana, että kannattaako, että jollei saa tehtyä kerta, niin sit sitten kannata ostaa. Eiks niin? Niin. Kyllä mutterillahan sen voisi sitten kokeilla niin, että tuleeko siitä sitten kelpoiset vai? No niin, tietysti tarvitsee siinä olla niin, mutta lähteekö se nyt ees alkuun onnistumaan? Niin. Jos se siitä pikkuhiljaa. No, tämä oli nyt vähän tällainen väliaikaraportti tässä, että missä vaiheessa tässä nyt mennään ja mitä tämä nyt on sitten kustantanut. Ja kovasti jo kyseltiin, että kaitahan nyt kokoomisestakin sit video tulee, niin voiko se nyt sitten luvata, että kyllä olisi tarkoitus kuvata? Minä en lupaa mitään. Eiköhän siitä nyt jotain tule. Eli palataan sitten, kun on jotain julkaista.